semmoisesta oletuksesta, että kaikilla on Instagram pikkusen jo tuttu. Teillä on ehkäpä tili siellä, te olette ehkä käyttäneet sitä ainakin omaa tarkoitukseen. Mutta Instagramhan alustana on tosi sosiaalinen media sen kaikessa tarkoituksessaan. Eli se hakee semmoista yhteyttä, vastavuoroisuutta, yhteisöllisyyttä, keskustelua, kommentointia, osallistamista. Ja se, mikä siinä on ehkä erityispiirre verrattuna vaikkapa Facebookiin tai Twitteriin, niin se on tosi visuaalinen. Eli oikeastaan pelkkä teksti ei siellä sit enää riitä, toki muuallakaan se ei ole hyväksi, mutta erityisesti Instagramissa niin kuvat ja videot on tärkeässä niin kuin roolissa. Ja se, että kun mennään sinne Instaan, niin olkaa aktiivisia. Eli se, mitä näkee tosi paljon, jos tehdään vaikka kamppista, on se, että aktivoidutaan siihen pari kuukautta ennen vaaleja. Sitten kun vaalit on käyty, hiljennetään ihan täysin. Ja sitten taas vähän ennen seuraavia vaaleja, niin herätäänkin elo jostain. Niin se, että sä saisit sitä kuulijakuntaa, seuraajia sinne, niin se on semmoinen pitkäjänteinen työ. Eli sitä ei kannata lopettaa ja aloittaa, vaan pidä se koko ajan aktiivisena, niin sulla on mahdollisuudet saada sieltä oikeasti tosi hyviä tuloksia. Se tarjoaa paljon mahdollisuuksia, mutta se tarkoittaa sitä, että sun pitää oikeasti olla aktiivinen. Ja se, että sä oot siellä aktiivinen, tarkoittaa sitä, että sä myöskin osallistut, keskustelet, kuuntelet, vastaat, mutta myös sitä, että sä postaat ja julkaiset aktiivisesti. Ja se on osa tätä tehokasta Instagramia, että mietitään hetken päästä, miten se onnistuu silleen sulle helposti, että se ei vie sulta liian paljon esimerkiksi aikaa tai resursseja. Sitten mä pistin tuohon tuonne, että Instagram muuttuu jatkuvasti. Liittyy siihen, että ei ole järkeä esimerkiksi painaa mitään niin kuin opusta, että tee näin, jotta onnistut tai paina tästä, niin pääset julkaisemaan, koska jos se appi näyttää tänään joltain, niin se voi ensi viikolla näyttää pikkasen eriltä. Tai se, että jos mun appi tarjoaa jonkun ominaisuuden, niin kaikki appi ei sitä välttämättä tee. Eli meillä voi olla myös eroavaisuuksia siinä, että mitä toimintoja meillä on, koska se kehittyy niin nopea ja ne testailee eri ominaisuuksia. Ensimmäinen, minkä tosi moni voisi ottaa to-do-listalleen, on se, että päivittää tuon profiilin kuvauksen. Eli se on vähän niin kuin käyntikortti, kun ihminen tulee sun sivulle. Se ensivaikutelma, minkä sä annat siitä, niin määrittää hyvin paljon, lähteekö joku seuraamaan sua vai ei. Ja se, että sä saat sitä uskollista kuulijakuntaa, tarkoittaa sitä, että sä tarvit niitä seuraajia. Enää ei ehkä mennä pelkästään se seuraajamäärä edellä. Et nykyään ymmärretään se, että seuraajan laadulla on paljon enemmän merkitystä kuin sillä, että olisi valtava määrä niitä seuraajia. Siinä biossa, eli siis sun profiilissa on paikka sille tekstille, niin kerro selkeästi, kuka sä oot ja mitä sä teet, koska siitä se ihminen tietää, että miksi se tulisi sua seuraamaan. Sä voit näyttää persoonaa, sä voit olla oma itsesi. Sun ei tarvii yrittää olla mitään muuta, koska se käy pidemmän päälle aika rankaksi. Et sun pitää löytää semmoinen oma ääni, millä tehdä sitä. Ja myöskin tuo profiiliin, niin sä voit ohjata eteenpäin esimerkiksi sun kotisivuille, tai sitten on tuommoinen Linktree, eli vähän niin kuin semmoinen linkkipuu-palvelu. Mä näytän sen tuossa seuraavassa diassa. Eli tässä on nyt Saara-Sofia Sirenin Instagram, ja hän on pistänyt tähän, kuka hän on, mitä hän tekee. Sitten hänellä on täällä myöskin esimerkiksi maakuntamatkailua, ja kun menee katsoa hänen feediään, niin hän puhuu siellä niistä teemoista. Eli hän on valinnut sen asian, mistä hän puhuu. Ja sitten tuossa on toi Linktree. Ja tämä oikeanpuolimmainen kuva on se, miltä se Linktree näyttää, sit kun siitä klikkaa. Eli se on vähän niin kuin tämmöinen, koska Instagram tähän profiiliin sä saat yhden ainoan linkin toimimaan. Ja sä et voi laittaa Instagramissa kuvateksteihin tai muualle linkkejä, paitsi poikkeuksena storyin ihmiset, millä on yli 10 000 seuraajaa. Niin tämä on semmoinen, mistä voit ohjata eteenpäin. Uusimpaa kannanottoon, tutustu sun parempi kotisivuilta, en tiedä mitä ikinä, lahjoittamaan rahaa, niin se näyttää tältä. Ja tämän voi pitää lyhyenä ja täpäkkänä, tai sitten ne voi pistää tosi paljon erilaista sisältöä. Mutta on semmoinen, mikä ekana kannattaa laittaa kuntoon, että profiili näyttää siltä, miltä sä haluat, että se näyttää. Se helposti unohtuu. Ja sitten semmoinen, mikä niin monilla on siellä tosi vanhaa tekstiä, että esimerkiksi, että olen ehdolla kuntavaaleissa 2-1 ja vaalit on jo käyty. Sitten kun sä oot laittanut sun
profiilin kuntoon, niin määrittelen ne tilin teemat, missä puhut, ja pysyn niissä. Että nyt on paljon niin kuin nuoria vaikka poliitikkoja, mitkä on saanut tosi suuren suosio Instagramissa, ja niitä yhdistää se, että ne pysyy, ja ne on sitoutunut siihen, mitä ne tekee siellä. Eli se ei ole semmoista sillisalaattia. Se ei tarkoita sitä, että se voisi pistää sinne rennommin ja vapaammin, ja puhua aiheenkin ohi, mutta se, että se sun pääteema ja punainen lanka pysyy. Että ne asiat, mitä sä edustat, niin sä postaat niistä, koska sen takia se ihminen on sua tullut sinne seuraamaan. Määritä se kohderyhmä, kenelle sä postaat. Sä voit miettiä vaikka, että sulla on semmoinen ihanne seuraaja, mikä seuraa sua aina. Eli jos sä koetat miellyttää vähän kaikkia, niin se ei toimi. Se on oikeastaan sama kuin mistä tahansa markkinoinnissa tai kampanjoinnissa, että sä et pysty tarjoamaan kaikille kaikkea, koska se ei palvele ketään. Mieti, kenelle sä puhut ja miten sä puhut, ja sit sä toistat sitä. Ja vaikka tämä on visuaalinen kanava, vaikka tämä on tämmöinen tosi vuorovaikutteinen kanava, niin se sisältö on tärkein. Et vaikka sä olisit kuin hyvä valokuvaaja tai graafikko, niin kukaan ei sua sen takia pidemmän päälle jaksa seurata, jollei sulla ole oikeasti jotain annettavaa siinä sun sisällössä. Sä voit miettiä, mitä se sulla on, mutta poliitikkokin voi olla semmoinen helposti lähestyttävä asiantuntija helpolla. Se voi kertoa teemoista, mitkä on pinnalla. Mikä ikinä kiinnostaa sitä sun seuraajaa, jotta ne jaksaa seurata sua. Et monesti, jos Instagrami ei tee vielä tavoitteellisesti, niin se on ehkäpä semmoinen vähän niin kuin oma päiväkirjamainen paikka. Mutta siinä kohtaa, kun sulla on oikeasti tavoitteita, sä haluat sieltä jotain irti, sä käytät siihen aikaa ja panostat siihen, niin siinä kohtaa sä tuotat sen sisällön sun seuraajille, etkä enää itsellesi. Eli mieti, mitä ne haluaa nähdä. Jos sä pistät sen kuvan sun lounasta, niin ehkä se lounas sinänsä ei kiinnosta ketään, eli siinä on joku tarina ympärillä. Et se kiinnostus pitää herätä heti. Somessa mennään niin nopeasti eteenpäin, se feedi muuttuu ja sieltä tulee uutta sisältöä koko ajan, niin siinä on oikeasti ihan tosi pieni hetki kiinnittää se huomio. Ja toi, mikä tuli tuolla profiilissakin, niin tuo se persona esiin, koska ihmisiähän ne siellä seuraa, persoonia ne siellä seuraa, eli anna syy seurata sua. Ja yksi ehkä tärkeimpiä juttuja, mitä voi tehdä, on se, että sä pysyt aktiivisena. Eli se vuorovaikutus on tosi tärkeä. Ei pelkästään se, että sä postaat säännöllisesti. Suositellaan ole joka viikko useamman kerran aktiivinen feedin puolella, mutta se riippuu ihan ihmisestä, seuraajista, aiheesta, että paljon se vaatii sitä, että sä pysyt siellä ihmisten näkyvillä. Mutta sen lisäksi niin keskustele ja kysy ja vastaa, kommentoi, tykkää, jaa muiden juttuja. Jos joku muu organisaatio on tehnyt hyvän kannarin tai aloituksen, sä pystyt jakaa sen. Sun ei tarvitse tuottaa kaikkea itse. Et sekin on hyvä muistaa, että kaikkea ei tarvitse tuottaa itse. Sä voit tarttua myös muiden tekemiin juttuihin ja ottaa niistä myös hyötyä irti. Jos sä saat kommentteja, niin vastaa niihin ja reagoi. Et se on vähän niin kuin semmoinen hyvä käytös, että jos joku huikkaa sulle johonkin storyin moikat tai sydämet tai muut emojit, niin sä huikkaat takas. Silloin sä oot aktiivinen, sä huomioit hänet. Se, mikä on tuolla mahtavaa, niin se tarjoaa erilaisia valmiita ratkaisuja siihen, miten sä voit aktivoida sitä omaa seuraajaa. Eli se ei riitä, että ne seuraa sua, koska jos ne seuraa sua, mutta ne ei reagoi ikinä sun tekemisiin, niin lopulta ne ei näe juurikaan mitään sun julkaisemista jutuista. Eli se algoritmi toimii samoin tavoin kuin muissakin somessa, eli se, mitä ne katsoo hyödylliseksi sun seuraajalle, sitä ne näyttää enemmän. Eli mitä enemmän sä saat aktivoitua sitä käyttäjää reagoimaan, kommentoimaan, jakamaan, tallentamaan, sitä enemmän hän tulevaisuudessa tulee näkemään sun postauksia ja julkaisuja. Samalla sä osoitat sen, että sä oot siellä oikeasti läsnä. Että se ei ole vaan semmoinen yksipuolinen niin kuin töötti, mistä heität maailmalle juttuja, vaan sä oot läsnä, sä keskustelet niistä ja vastaat niihin. Okei, sitten pitää muistaa, että varsinkin politiikassa voi tulla aika paljon semmoista ryönää sinne, niin mä en missään nimessä tarkoita sitä, että semmoiseen pitää vastata johonkin vaikka aggressiivisiin viesteihin, mutta asiallisiin juttuihin. Ja se, mikä yhdistää sellaista menestyjää Instagramissa, on se, että ne on monesti hyvin aitoja
ne jutut, mitä ne tekee. Et ne ei vaikuta teennäisiltä, väkisin väännetyiltä tai kauhealta spämmäämiseltä, eli vähän niin kuin semmoiselta roskapostilta. Että jos sä just ennen vaaleja meet sinne ja alat tuuttaa ihan sikana sun flaikkuu kuvana, niin se on sitä spämmäämistä, mikä ei todennäköisesti toimi, vaan se aito sisältö pitkäjänteisesti tuottaa tulosta. Että trendi on menossa siihen, että ei enää käytetä esimerkiksi tämmöisiä tykkäysrinkejä tai niin sanottuja tämmöisiä ämpäriarvontoja tai jotain muuta, että tykkää, jotta saat jotain, vaan lähdetä hakemaan oikeasti sitä kiinnostunutta ja sitoutunutta seuraajaa, mikä on sulle paljon arvokkaampi kuin joku random tyyppi, mikä on tullut arvonnan perässä vaikka. Itse asiassa ne tyypit, mitkä on siellä jostain muusta syystä kuin siitä syystä, että ne on oikeasti kiinnostunut susta, niin kannattaa jopa poistaa. Eli sä voit poistella sun seuraajia sen takia, että jos ne on selkeästi jotain trolleja tai epäaktiivisia, että niillä ei ole mitään syytä seurata sua, koska ne laskee taas sitä, mitä Instagram pitää sun sisältöä relevanttina niille seuraajille. Eli jos sulla on paljon seuraajia, mitkä ei ikinä välitä sun tekemisistä, niin Instagram voi tulkita sen niin, että sun sisältö ei ole mielenkiintoista ja se ei näytä sitä enää eteenpäin. Ja aktiivisuuteen myöskin se, että siellähän on tosi paljon eri julkaisutyyppejä, mitä sä pystyt hyödyntämään. Ja kun mä tein tätä koulutusta, niin mä koitin löytää organisaation sisältä hyviä esimerkkejä ja huomasin, että siellä olisi ihan tosi paljon potentiaalia ottaa käyttöön Instagramissa näitä toimintoja. Että se on aika alihyödynnetty paikka tällä hetkellä. Mä käyn nopeasti läpi noi eri julkaisutyypit, jos ne on vieraita. Eli niin sanottu julkaisu sinne sun seinälle, eli feediin. Se on kuva tai video, ja sitten siinä on teksti mukana. Eli se on tämmöinen yhdistelmä. Loppuun laitetaan yleensä hashtagit, eli noi tunnisteet. Ja se, mistä mä äskenkin puhuin, on se, että se sitoutunut seuraaja näkee enemmän sun julkaisuja. Kaikki ei näe kaikkea. Eli joskus sulla voi olla myöskin semmoinen olo, että hei, että mä oon sanonut tästä asiasta kerran, etenkä mä nyt voi uudestaan tästä puhua. No kyllä voit, koska todennäköisesti läheskään kaikki ei nähnyt sitä. Sä pystyt myös näkemään sen, että paljonko sun seuraajia on vaikka joku julkaisu tavoittanut, moniko sen on kattonut taikka reagoinut siihen. Ja nimenomaan toi orgaaninen näkyvyys syntyy siitä sisällöstä, mikä on aidosti kiinnostavaa. Ja tässä on nyt esimerkki kokoomusopiskelijoilta. Mä laitoin tuohon, että aktivoit tekstissä kommentoimaan, mutta ei kalastelemalla kommenttia. Eli niin kuin, se voi välillä olla aika hienovarastakin sille, että kommentoi ja reagoi, mutta ei sille, että please, mä tarviin tätä. Eli tässäkin on ensin kerrottu siitä, että tulorajat yli, että työnteosta pitää palkita, ja sitten tykkää, jos olet samaa mieltä. No, aika moni on varmaan samaa mieltä. Myöskin jos sä pistät siihen jonkun kysymyksen loppuun, niin se rima kommentoida sun julkaisua huomattavasti alhaisempi kuin se, että sä et kysy mitään. Eli semmoinen pieni aktivointi loppuun voi toimia tosi hyvin. Sitten uusi toiminto on se, että sä voit piilottaa noi tykkäysmäärät sun postauksista. Jos siitä sulle tulisi vaikkapa stressiä tai et halusta jostain muusta syystä näyttää, niin sä pystyt nykyään itse asetuksista päättää, että näkeekö ihmiset montako tykkäystä sun postauksilla on. Tää on nyt tämä feed-julkaisu, eli tää on mun oma henkilökohtainen Instagram, ja kun mä avaan sen, niin tästä rullaamalla tulee noita julkaisuja. Ja se, mistä sä pääset itse niitä tekemään, on tällä hetkellä toi plussa tuo yläkulmassa. Tämä on vähän se, kun mä sanoin, että ei kannata painaa mitään opusta Instagramin käytöstä, kun se kuitenkin muuttuu, niin tämänkin paikka on elänyt täällä näiden kaikkien nappuloiden kanssa. Ja nyt tulee myös lisää. Itse asiassa mullakin itselläni on 2 eri Instagram-tiliä, niin mulla on tämä alapalkki erilainen niissä, että toisessa on toi kauppa ja toisessa ei. Mutta feedissä sä pystyt tekemään monipuolisempaa sisältöä sillä, että käytät kuvakaruselleja. Mä näytän pian, mitä ne on. Videoita voi käyttää, lyhyitä videoita. Ja sitten se, että joskus Instagram oli 4-mallista kuvaa, niin nykyään sä saat tänne vaakaa ja pystykuvaa. Ja mä näytän, mistä se vaihdetaan. Se oletuksen tarjoaa aina 4, mutta sä pystyt vaihtaa sitä. Eli kun sä teet uutta julkaisua, mä näytän vielä tuosta, eli tuolta plussasta,
niin se tarjoaa tämmöiset vaihtoehdot. Tämä on mun kameran rulla, mikä tuli tähän näkyviin. Ja se, että jos sä haluat tehdä kuvakarusellin, eli sen, että swipeaamalla ihminen voi tuosta postauksesta nähdä eri kuvia, niin siihen ei ole enää omaa nappia. Moni luulee, että se on hävinnyt, mutta se tulee niin, että sä tuut tänne sun kuvavirtaan tai tähän kameran rullaan, niin sitten sä painat sormel pitkää yhtä kuvaa. Siinä kohtaa se tekee noi pienet pallurat tonne, ja sitten näppäämällä aina lisäkuvia, sä saat ne mukaan siihen kuvakaruselliin siinä järjestyksessä, mikä toi järjestysnumero on. Eli se toiminto ei ole hävinnyt mihinkään, se on vaan vaihtanut pikkasen muotoaan. Kuvakarusellissa on se hyvä puoli, että se on heti sitä aktivoimista, kun ihminen plärää niitä kuvia siitä samasta postauksesta. Mutta sitten siinä on myös se, että jos se ihminen ei jaksa katsoa tai ehdi katsoa sitä kuvakarusellia loppuun, niin seuraavaksi, kun se tulee Instagramiin, niin se kuvakaruselli jatkaa siitä seuraavasta kuvasta, mitä hän ei olekaan nähnyt vielä. Sitten toi kuvasuhteen muuttaminen. Eli moni ei löydä sitäkään paikkaa, että mistä, kun tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa on nyt 4. Tämä on se oletus, mitä se tarjoaa. Mutta jos sä haluat tehdä sen vaakana, esimerkiksi, että mulla näkyy tämä koko vaakakuva, niin mun pitää painaa ton näköistä täppää. Sitten jos mä haluaisin esimerkiksi tehdä molemmat, että mä haluan käyttää vaakakuvaa kuvakarusellissa, niin mun pitää ensin painaa toi täppä päälle ja sit vasta nämä täpät päälle. Mutta siinä sorminäppäryys kyllä harjoittuu aika nopeasti, kun sen tekee. Vaakakuva, tämmöinen 3:2, menee tähän täysin näin, mutta jos pistääkin pystyyn, niin se napsasee pikkasen ylä- tai alapäästä pois. Eli katso siinä kohtaa, että se sun kuva näkyy kunnolla. Sitten kun sä julkaiset sinne sun feediin, eli teet tuommoisen niin sanotun perinteisen julkaisun. Tässä ekassa kuvassa on vaikkapa kokoomuksen tämmöinen jakokuva Instagramista. Osalla meistä on toi lennokki, tai mikä toi on, paperilennokki, mistä sä saat sen jaettua vaikkapa omaan tarinaan. Ja keskimmäinen kuva näyttää siltä, kun mä oon nyt jakamassa sitä omaan tarinaan. Eli se tulee tähän, sä voit muuttaa sen kokoa, sä voit pistää taustaväriä, kaiken maailman emojeja, musiikkia, tekstiä. Ja tosta mä pistäisin sen sitten omaan tarinaan. Mutta taas yksi juttu, mikä on muuttunut osalla ei, että tämä lennokki saattaa hävitä täältä Instagram-julkaisualta. Niin se tarkoittaa sitä, että sä löydätkin tuolta sun ylätarrasta, tuolta tarran kuvasta, niin tämmöisen jaa uudelleen painikkeen. Eli todennäköisesti tulee meillä kaikillakin jossain vaiheessa muuttumaan niin, että suoraan postauksesta ei enää pysty jakamaan sinne sun tarinaan, vaan sun pitäisi tehdä se tätä kautta. No okei, miksi mä jakaisin tarinaan? No mä voin jakaa tarinaan just sen takia, että kokoomus on tehnyt hyvännäköisen jakokuvan, mun ei tarvitse nähdä vaivaa siihen, vaan mä voin ottaa ilon irti siitä ja käyttää sitä samaa. Toinen, miksi mä käyttäisin tätä, on se, että kun mä julkaisen sinne mun feediin, niin läheskään kaikki ei näe sitä. Eli mä voin tavallaan antaa sille vähän lisää näkyvyyttä sillä, että mä tuun mun ihan omaan julkaisuun ja teen tämän saman jutun ja pistän tähän vaikka, että hei, kirjoitinpa tästä aiheesta, käy tsekkaamassa. Ja kun ne klikkaa tätä, ne menee suoraan siihen julkaisuun. Mutta jes, jos toi lennokki katoaa, niin sen jälkeen aleta etsiä tämmöistä nappulaa. Sieltä se löytyy. Toimii vähän eri tavalla. Sitten on tarinoita, eli storeja. Ne näkyy tässä mun etusivulla palleroina täällä ylhäällä. Mä voin itse luoda niitä tuosta samasta plussasta tai sitten tästä mun omasta pallerosta. Ne on 24 tuntia näkyvillä ja sen jälkeen ne katoaa, ellei sä itse niitä tallenna. Ja näissä on tosi helppo tehdä sitä sitouttamista ja aktivointia. Ja näyttää vaikka jotain semmoista, mitä feedin puolelle ei ole. Just jakaa niitä muiden juttuja, kuten mä äsken näytin tuossa. Ja jos sä teet videoja sinne, niin tekstitä ne aina. Se on semmoinen juttu, että moni kuuntelee ilman ääniä, mutta se on myöskin saavutettavuuteen liittyvä. Eli jos mä teen tavoitteellisesti Instagramia, niin mä haluan, että kukaan ei vaan jää kuulematta sitä mun tarinaa sen takia, että hei vaikkapa kuule sitä. Että jos on kuulon kanssa tämmöisiä juttuja, niin teksti toimii sitten siinä kohtaa. Ja täällä sä pystyt helposti tuomaan sitä sun persoonaa esille. Ja kannustan ihan tosi kovaa näyttää omaa naamaa ja puhumaan kameralle. Jos sitä ei ole tehnyt, se voi alkuun tuntua jotenkin oudolta tai vaikkapa kiusalliselta, mutta siihen turtuu hyvin nopeasti. Eli kannattaa treenata. Ja jos haluaa treenata, niin sitähän voi laittaa vaikka muutamalle kaverille aluksi näkyviin, että ei tarvitse laittaa kaikille. Mutta tosiaan ihmisten naamat toimii. Ja kun sä teet tarinaa, se sama plussa tai pallero tuo sut tämän näköiseen
paikkaan. Täällä on eri vaihtoehtoja. Toi luo antaa suoraan kaiken näköistä tekstiä, kysymystarroja, kyselyitä. Boomerang antaa niitä semmoisia muutaman sekuntin edestakaisin meneviä videoita. Asettelu tarkoittaa kuvakollaasia. Voit laittaa siihen 3 tai 4 kuvaa. Ilman käsiä on aika hyvä. Jos haluaa kuvata jotain, ei tarvitse koko ajan olla sormi tässä liipasimella. Se voi painaa päälle ja se lähtee kuvaamaan. Tämä antaa ottaa monta kuvaa peräkkäin. Ja tämä antaa semmoisen viivan, mitä pitkin sä voit katsoa, että se on samassa tasossa. Mä oon nyt ottanut vaikka mun tietokoneestani storikuvan. Niin täällä yläpalkissa on työkaluja, mistä tulee taas vaikkapa toi sama tarra, mistä saat kaikki nämä näkyviin. Sä voit täkätä tuohon jonkun toisen tilin. Okei, mä olen kokoomuksen jossain tapahtumassa, niin täkään siihen kansallinen kokoomus. Sijainniksi laitan vaikkapa nytten, en tiedä, Lokomon, #puoluekokous, kysymyksiä, kiffejä, musiikkia. Musiikkikin voi olla jollain käytössä, jollain ei. Eli se ei välttämättä ole susta kiinni, se voi olla sun päivityksestä, appista tai Instagramista. Ja kun sä oot valmis, niin tuolta sä lisäät sen sun tarina. Tässä on muutama esimerkki siitä, että esimerkiksi Yle, tää on nyt nuorten uutiskanava, Yle Kioski, niin ne tekee aina niin, että ne pistää vaikkapa 3 storia jostain uutisesta, tosi lyhyesti, että okei, nyt hallitus on antanut tämmöisen maskisuosituksen, sitten seuraava, seuraava, ja lopuksi ne kysyy mielipidettä. No tässä voit sitten vettää, että kuinka kyllästynyt sä oot. Pitäisikö julistaa ilmastohätätila? Eli tässä käytetään näitä, mitkä nimenomaan aktivoista seuraajaa. Ja tässä lopuksi on vielä käytetty sitä, että ne on sieltä julkaisusta jakanut tänne tarinaan tämmöisen uutisen. Eli tässä on tavallaan otettu kaikki hyöty irti siitä tekemisestä, mitä voi olla. Ja me pystytään kaikki tekemään tätä itsekin. Se on vaan tosi, tosi alihyödynnettyä meillä. Sitten on reelsejä, eli ne on suomeksi keloja. Se on uusin ominaisuus ja se on semmoinen videon, tekstin ja musiikin yhdistelmä. Sä voit tehdä niistä tosi erinäköisiä, mutta se miten mä kannustan lähteä tässä alkuun on se, että me katsoa mitä muut on tehnyt. Eli kun sä meet vaikka jonkun profiiliin, niin ton näköinen kohta on kelat. Sieltä sä voit katsella mitä muut on tehnyt. Sieltä voi myöskin ottaa vaikka muiden käyttämiä ääniä omaan käyttöön. Ja mä oon joskus tehnyt eka reelsi, niin kyllä mä kävin katsoa, että miten muut on tehnyt niitä ja sen jälkeen harjoittelin perässä. Että rohkeasti harjoittelemaan. Jos se sisältö on semmoista, että se kestää päivänvaloa, niin jos siellä menee joku kuvanvaihto tai tekstitys vähän vinoon, niin se ei haittaa ketään. Sillä oppii, kun tekee. Ja kun sä teet sitä reelsiä, tämä on aika saman näköinen kuin story, mutta tässä on eri vaihtoehtoja kuin pitkä se on, ääni, sä voit nopeuttaa, hidastaa, lisätä tehosteita ja sä voit tuua joko sun puhelimesta valmiit kuvia ja videoita, tai sit sä voit kuvata tai ottaa ne tällä. Tää on oikeasti aika hauska, kun sitä oppii käyttää. Se muistuttaa tosi paljon videoeditointia. Jos oot joskus videoeditoinut, niin sä lyhennät alusta ja lopusta ja suomittelet tekstiä. Ja se ottaa vähän aikaa, mutta niillä on tosi iso potentiaali lähteä lentoon, jos sä teet jostain hyvästä aiheesta. Sitten yksi tämmönen, mitä vois käyttää, olisi live-lähetys ja IGTV. Nämä on omat asiansa, mutta ne menee vähän yhteen sen takia, että kun sä teet live-lähetyksen, niin sä voit sen jälkeen tallentaa sen tuonne IGTVn puolelle. Ja se säilyy siellä katseltavana. Sä voit myös tuoda valmiita videoita sinne IGTVseen, jolloin sä pystyt jakamaan paljon pidempiä videoita kuin esimerkiksi Storeissa tai Reelsissä. Se on vähän tilikohtaista, että voitko sä tehdä niin tyylin 10 minuuttia asti vai 60 minuuttiin asti olevia videoita. Ja live-lähetyksissä on se, että sä voit kutsua sinne muita osallistujia keskustelemaan. Eli näkisin vaikkapa hyvän mahdollisuuden semmoisia, että keskustellaan aina vaikka tietystä aiheesta, kutsutaan muutama keskustelija, ja se olisi vähän semmoinen kevyt paneelikeskustelu Instagramissa livenä. Mahdollistaa semmoisen, ja sen jälkeen se voi vaikkapa tallentaa tuonne muiden katseltavaksi. Nyt kun me tiedetään, että mitä kaikkea me voidaan tehdä, niin miten me tehdään sitä järkevästi. Eli jos sä jaat paljon vaikkapa jakokuvia, missä on tekstiä, niin valitse se sun oma visuaalinen tyyli ja pysy siinä. Siinä on 2 pääsyytä. Toinen on se, että sä jäät mieleen, susta tulee tunnistettava, kun sä toistat sitä samaa. Mutta se myös auttaa ihan tosi paljon sun omaa tekemistä. Se nopeuttaa sitä, sun ei tarvitse miettiä, sä kirjoitat vaan sanomaan, lisäät kuvaan, otat kuva ulos ja julkaiset sen. Ja tää on visuaalinen kanava, niin oikeasti siihen kannattaa panostaa, että se ei ole täyttä sillisalaattia, se sun fiidi.
mä en tarkoita, että kenenkään pitää olla ammattilainen, vaan ehkä enemmänkin sitä, että harkitsee hetken, suunnittelee ja toistaa. Kävin katselemassa hashtagillä kokoomus, joka olisi tehnyt vastaavaa, niin nyt Sanni Grahn-Laasonen oli tämmöistä, mikä tämä on, vaaleanpunaisen sinisen yhdistelmää käyttänyt tämmöisessä, tuossa näkyy haalella pari pistettä, eli tässä on kaksi kuvaa vierekkäin, mitkä hän on pistänyt tämmöisen karuselliin, noista aina liikutaan, niin hänellä on tämmöinen, missä hän on itse, naama näkyy, okei, me nyt tarvitaan perhevapaa-uudistus, sitten on vielä tämmöinen jakokuva tekstiä, ja aika hyvä esimerkki siihen, että tämä olisi tosi helppo toteuttaa seuraavalla kerralla uudestaan, okei, vaihdat eri kuva itsestäsi, eri tekstit, käytä taas tosi nopeata ja hyvännäköistä. Muutama tili, mitkä on päättänyt lähteä tälle linjalle, että niillä on tosi vahva tämmöinen visuaalinen erottautuminen täällä. En tarkoita, että kaikkien pitää alkaa tekemään tämmöisiä tekstijuttuja, mutta jos sä teet niitä, niin pidä se yksi sama linja. Eli tässä on nyt Kela, sitten kokoomusopiskelijat, niillä on tosi vahvasti, näkyy toi oma juttu. Ja sitten mä otin tuohon ekonomit, koska niillä on tosi persoonallinen ja oma. Siellä toistuu samat värit, samat fontit, mutta ne ei ole keskenään samanlaisia kuitenkaan. Kannattaa seurata, mitä muut tekee, ja sitten miettiä, mitä itse tekee, että sille oppii parhaiten. Sitten mä oon pistänyt tänne hyödynnä hashtagit, eli noi tunnisteet. Mä en tiedä, tullaanko tämmöisessä aiheessa, mitä me tehdään, niin kauheasti hakemaan hashtagilla, mutta sä voisit pistää sinne muutamia ainakin, että ehkä pistät sen verran, mitä on oikeasti järkevä pistää, mitkä on aidosti siihen, etkä keksi väkisin niitä 30. Niin kannattaa lisätä ne tuonne monilisäänne postauksen loppuun, tai sitten lisäänne kommentteihin, siitä on vähän eri koulukunta, että kumpaan ne pitäisi pistää, ja siitä välillä näkee vähän spekulaatioitakin, että kummassa ne toimii paremmin, mutta käsittääkseni siitä ei varsinaisesti näyttöä ole, että sillä olisi merkitystä, mihin ne laittaa. Sitten tätä tosi moni ei ole hyödyntänyt, ja tämä on ihan mahtava mahdollisuus, eli nämä highlightsit, eli kohokohdat. Kun sä oot sun profiilissa, niin nämä on kaikki semmoisia storeja, eli tarinoita, mitä vaikka tämä Iida on julkaissut. Sitten hän on tehnyt tämmöisiä kohokohtapalleroita eri aiheista, Tampere, kuntavaalit, gradu, niin edelleen. Ja sitten sä tallennat aina vaikka sen aihealueen tarinat tänne sen, siihen kohokohtaan, mihin sä haluat. Okei, siinä kohtaa, kun sulla tulee vaikka uusi seuraaja, mäkin olen silleen, että okei, kivan näköinen, katsotaan, mitä sä sanoit tuosta asiasta. Niin tästä on vaikka tosi helppo tehdä tämmöinen pysyvä pallero, missä esittelet sun vaaliteemat, tai arvot, tai jotain muuta. Vaikka kantaa ottavaa juttu, itses esittelyä, tai jos sulla on vaikka joku huikea tapahtuma, niin tarinoit sieltä. Eli tämä on semmoinen, mikä kannattaa ottaa kyllä käyttöön. Nyt mä loikkaan vähän siihen, että miten sä sitten käytännössä tuotat sitä sisältöä. Eli yksi dia ja tosi monta tärkeää asiaa, eli suosi niitä sun omia valokuvia. Mielellään vältä kuvapankkeja, ja jos käytät kuvapankkeja, niin muista aina tekijäoikeudet. Eli esimerkiksi Googlesta tai jostain Flickrista ei voi vaan mennä ja ottaa kuvia. Se, mikä olisi tosi helppo sitten, niin kun sä oot sen kerran tehnyt, niin käyttää on se, että sä keräät kuvapankkiin itsellesi. Koska se ei tarvi olla täysin ajankohtainen kuva, minkä sä postaat. Kukaan ei tiedä, ootko sä jossain koulun penkillä tai lenkillä just silloin, kun sä postaat sen kuvan, vai ootko sä ottanut sen 3 viikkoa sitten sen kuvan. Eli kerää itsestäsi ja aiheista kuvia puhelimeen. Käytä pikkasen harkintaa siihen, miten sä otat niitä, jotta ne ei ole ihan semmosia, että siellä näkyy takaa jotain, en tiedä, roskiksi ja vessanpyttyjä. Sitten sä voit tehdä valmiit pohja, esimerkiksi toi, missä oli toi opiskelijat, Kela ja ekonomit. Sä voit tehdä semmoisia pohjia kanvaan. Eli siinä kohtaa, kun sulla tulee jotain sanottavaa, sulla on pohja valmiina, niin sun ei tarvitse enää kuin laittaa se kuva ja teksti, ja se on valmiina. Sä voit tehdä luonnoksia Instagram-postauksiin valmiiksi. Eli kun sä lisäät kuvan, lisät tekstin, hashtagit kaikki, ja sä et halua julkaista sitä vielä, niin sä voit tallentaa niitä luonnoksiksi. Semmoisia aiheita, mitkä ei ole päivän polttavia, niin sä voit kerää sinne, ja sit kun sulla on hiljainen viikko vaikkapa Instagramissa, niin käyt heittää semmoisen julkaistuksi. Sä voit myös ajastaa julkaisuja, että se on eri asia kuin se, että sä tallennat ne sinne Instagramin luonnoksiksi, niin sä voit myöskin, että sä tiedät, että okei, no niin, tänään on joku merkkipäivä, mä puhun siitä, ja mä haluan, että se julkaistaan nyt vaikkapa itsenäisyyspäivän aattona aamulla, niin sä voit julkaista se valmiiksi. Siihen on erilaisia sovelluksia.
sun ei tarvitse olla oikeasti siellä langan päässä silloin, kun sulla on jotain sanottavaa, jos se on tolleen aikasidonnaista. Ja suunnittele etukäteen, koska kiire yllättää aina. On se, mitä mä tarkoitin tolle, tee valmiiksi niitä kuvia tai luonnoksia. Koska jos sun Instagram hiljenee tosi pitkäksi aikaa, niin sä saat taas tehdä vähän enemmän työtä siihen, että ne julkaisut tavoittaa sitä sun seuraajakuntaa. Niin, että sulla on valmiina jotain postattavaa, niin ylläpitää sitä sun rytmiä, että sieltä tulee tasaisesti aktiivista sisältöä, niin se pysyy aktiivisena. Ja sitten reagoi nopeasti päiväaiheisiin, että jos tapahtuukin joku suuri linjaus, niin sä oot valmiina. Sulla on kuva puhelimessa, sä voit vaan heittää se ulos, kirjoittaa siihen kannalta julkaistussa. Ja sitten mä sanon vielä, että ota hyödyt irti. Eli vaihda ammattilaistiliin. Lauri puhuu siitä, se on oltava, jos sä aiot mainostaa. Eli on niin kuin tämmöisiä henkilökohtaisia profiileita ja sitten ammattilaistilejä. Se ammattilaistili, sitä sanotaan jossain myös yritystiliksi, se ei tarkoita sitä, että sun pitää olla yritys. Yritysprofiili kautta ammattilaistili hyödyt on se, että sä saat sitä analytiikkaa. Eli sä näet, miten eri julkaisut toimii ja miten niihin reagoidaan. Sä pystyt mainostaa ja sä pystyt tarjoamaan esimerkiksi helpompia yhteydenottokanavia. Tämä on nyt ihan mun oma höpö kakkos Instagram-tili. Ja otin siitä erilaisia... Tarkkailin, mitä siellä näkyy, niin otin tämmöisen ajanjakson ja katsoin, että okei, mikä on suositun postaus. Kaksi ekaa postausta on ne, missä on mun naama. Ja sen jälkeen tulee vasta mun kukkapurkit. Että sitä kannattaa seurata, mikä toimii ja mikä ei. Mutta tämä on vähän enemmän sitten Laurin hengiä tämä. Mutta siis se etu, että sä näet, mikä toimii, kun sulla on toi ammattilaistili, niin se on ihan valtava. Sitten suojaa tili. Jos mainostaa, on todennäköisesti tehnyt kaksivaiheisen todennuksen käyttöön, mutta jos sulle ei ole, ja vaikka sä et ikinä mainostaisi rahalla, niin suojaa sun tili sillä, että sä pistät ton kaksivaiheisen todennuksen käyttöön Instagram-profiilin asetuksissa, kohdassa turvallisuus ja kaksivaiheinen todennus. Mulla on semmoinen appi, autentikaattori, mikä antaa luvan sit kirjautua sinne, koska jos sä oot tehnyt ihan valtavan työn, kasvattanut sun tilin, se ei nykyään kasva enää niin helpolla kuin joskus aikaisemmin, ja sulla on siellä tosi sulle arvokas tavara ja seuraaja, niin sä et halua, että kukaan voi sitä esimerkiksi tehdä, että luodaan vastaava tili vastaavalla nimellä, kuvilla, ja sitten väitetään sun tili feikiksi, ja sun tili lukitaan, eikä sitä oikeat feikkitiliä. Tällä sä estät tämmöiset jutut. Sitten loppu vielä, että oikeasti seuraamalla muita oppii. Mä tein tämmöisen täysin epävirallisen gallupin ja kysyin, että kuka on hyvä Instagramissa. Niin muun muassa nämä nousi siellä tosi monta ääntä heille. Esimerkiksi Minja Koskela, niin ennen viime kuntavaaleja, niin hänhän ei todellakaan ollut näin tunnettu, ja hän on tehnyt Instagramilla ihan valtavan tavallaan tämmöisen läpimurron. Ja kannattaa käydä katsoa, mitä he tekee, koska jotain he tekee oikein, koska he on tosi suosittuja siellä. En tiedä, onko sattumaa, että kaikki on suht nuoria naisia, vai onko sitten niin, että se on heille tosi luontainen alusta ja heidän seuraajat on siellä. Viimeisenä, on rohkea, kokeile, testaa, opettele ja kehity. Eli kuten mä sanoin, niin kunhan et mitään niin asiatonta kirjoita tai julkaise, niin tavallaan se tekniikka tulee vaan harjoittelemalla, ja sitä ei kannata pelätä, että jos joku menee joskus väärään paikkaan, vaan oikeasti treenaa, kysy muilta ja harjoittele, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Mulla on enää tämmöiset helpot ja ilmaiset kuvankäsittelytyökalut, mistä on oma suosikkini Canva, sitten moni käyttää Lightroomia, InShotia ja Mojoa, varsinkin Instagram noiden storien tekoon, niihin kannattaa tutustua. Ja sitten esimerkiksi Canvassahan on valmiina niitä sydän on oikealla -teemoja, Google heittää kokoomus ja Canva, niin sieltä tulee semmoinen artikkeli, mistä ne löytää. Yes, ole hyvä Lauri, haluatko hyppätä? Kiitos paljon. Puikkoihin. Hyppään mielelläni. Mennään tuohon mainostamiseen vielä hieman tarkemmin. Ja mä ajattelin, että ihan käytännössä näytän teille, että miten se mainos tehdään. Nykyäänhän siis jo muutaman vuoden ajan Facebook ja Instagram on ollut samaa puljua, joten on sikäli kätevää, että Instagram-mainosten tekeminen onnistuu täsmälleen samasta paikasta kuin Facebook-mainosten tekeminen. Eli siellä Facebookin Ads Managerissa mainosten hallinnassa pystyy tekemään sekä Facebook että Instagram mainoksia tarvittaessa vaikka yhtä aikaa, mutta suositus on toki se, että kuhunkin kanavaan aina kannattaa miettiä ne sisällöt ja mainokset erikseen, jotta ne sopii oikeasti parhaalla. Täältä löytyy siis mainosten hallinta vasemmasta valikosta. Mennään ihan ensin sinne.
Mutta täältä siis nyt tämä hyppäs mun henkilökohtaiselle mainostilille, niin sitten jos olette vaikka tekemässä organisaatiolle tai edustajalle tai kenelle tahansa mainosta, niin kannattaa katsoa, että ollaan oikealla tilillä, niin se on hyvä lähtökohta. Mutta nyt mennään siis kokoomuksen mainostilille ja haluttaisiin tehdä Instagram-mainos. Lähtökohta voisi olla se, että halutaan mainostaa jotain julkaisua, joka ollaan jo tehty Instagramiin, tai sitten tehdään kokonaan uusi mainos, vaikkapa feed-mainos tai story-mainos. Käydään vaikka molemmat esimerkit tässä läpi. Mainostyökalu on varmaan monille aiemmista vaaleista ja puhteista tuttu, mutta käydään kuitenkin perustoiminnot jälleen läpi, koska täällä on aika paljon näitä nappeja, niin on hyvä aina muistutella mieleen, että mistä mitäkin tapahtuu. Luo-napista päästään siis tekemään mainosta. Tässä kohtaa ei siis vielä tarvitse huolehtia siitä, että onko se menossa Facebookiin vai Instagramiin vai mihin. Se kohta tulee tuossa vähän myöhemmin. Tavoitteita kampanjalle on monia erilaisia. Te voitte haluta mahdollisimman suurta kattavuutta, että mahdollisimman moni näkee mainoksen. Sitten yksi, mitä puolue käyttää paljon, on sitoutumistavoite, jotta ihmiset sitoutuu teidän julkaisuihin, reagoi niihin, kommentoi niitä, tykkää. Sitä tarkoittaa sitoutuminen. Voisi olla videon näyttökerta. Teillä on joku ytimekäs video, jolle te haluatte mahdollisimman paljon näyttöjä. Voisi olla liikennettä teidän nettisivuille. Täällä on monenlaisia. Puolue käyttää aika paljon tällä hetkellä myös brändin tunnettuutta. Se tarkoittaa sitä, että se hakee sellaisia ihmisiä, joille mainos todennäköisimmin jää parhaiten mieleen. Eli siinä ei haeta varsinaisesti suoraa kattavuutta eikä sitoutumista, vaan sellaisia, jotka todennäköisesti pysähtyy hetkeksi sen mainoksen äärelle. Mutta nyt me voitaisiin vaikka tässä kohtaa ottaa tuo peruskattavuustavoite meidän mainokselle ja lähteä tekemään vaikka testikampanja nimistä mainosta. Tässä pitää määritellä sekä kampanjan nimi, mainosjoukon nimi että mainoksen nimi. Ja lähtökohtaisesti, kun teillä on todennäköisesti yksi päivitys, yksi mainos, minkä haluatte tehdä, niin te voitte nimetä kaikki nuo kohdat samalla tavalla. Puolue sitten esimerkiksi tekee paljon sellaista, että rakennetaan ylätason kampanja, jonka alla voi olla monta mainosjoukkoa, monta kohderyhmää, ja sitten niiden kohderyhmien alla voi olla vielä useita erilaisia mainoksia. Eli jos rakennatte monimutkaisempia kokonaisuuksia, niin sitten on hyvä huomioida, että nimetään nämä silleen tunnistettavasti. Mutta noin lähtökohtaisesti, kun teette yksittäistä mainosta, niin riittää, että ne on nimetty samalla tavalla. Mä voin kohta näyttää vaikka esimerkinkin tuosta, että miten voi tehdä sitten, jos on enemmän mainoksia kerralla. Mutta sitten mentäisiin vaan eteenpäin jatkamaan. Ja seuraavassa vaiheessa määritelläänkin sitten sitä mainosjoukkoa, eli kohderyhmää ja sitä, että missä kanavissa mainosta halutaan näyttää. Tässä tulee vielä tosi tärkeä pointti, kun tehdään poliittista mainontaa. Moni on tehnytkin poliittista mainontaa varten vaadittavan tunnistautumisen, mutta siis se on sekä Facebook- että Instagram-mainonnassa pitää jokainen mainos merkitä yhteiskunnallisia asiakysymyksiä, vaaleja tai politiikkaa koskevaksi. Se pitää tehdä joka mainoksen kohdalla erikseen ja tunnistautumisprosessiinkin löytyy sitten ohjeet tuolta meidän kokoomuksen nettisivuilta. Mutta kun mainos on merkitty, itse asiassa tässä tuli vielä budjetti. Budjetti määritellään ensin. Lähtökohtaisesti tämä heittää tähän päivittäisen budjetin ja nyt siinä on esimerkkinä 25 euroa. Kannattaa katsoa, että teillä on oikeasti se rahasumma, mitä haluatte käyttää. Meillä on puolueena esimerkiksi käytetään joskus päivittäistä budjettia, varsinkin vaalien aikaan, kun käytetään isoja summia jopa päivittäin, mutta kokonaisbudjetti on aika selkeä, eli määrittelette sen, että mitä kampanjaa maksimissaan käyttää tietyssä ajassa. Ja tuohon voitaisiin nyt laittaa vaikka 50 euroa, mutta jossain Instagramissakin, niin ihan muutamilla kympeillä pääsee jo todella pitkälle ja pystyy kokeilemaan, että miten mikäkin toimii. Että ei tarvitse olla satoja tai tuhansia, että kymppien kokeilutkin on jo todella arvokkaita ja voi tuottaa paljon liikennettä jollekin teidän avaukselle, edustajalle ja ohjelmalle, mitä ikinä sitten mainostattekaan. Sitten mennään taas eteenpäin ja sitten päästään määrittelemään tarkemmin aikataulua ja sitä kohderyhmää. Eli ensin tässäkin on tärkeää se heittää tähän
lähtökohtaisesti tämmöisen kuukauden kampanja-ajan, joka on itse asiassa aika pitkä. Vähän riippuen teidän sisällöstä, kannattaa miettiä, että mikä on hyvä aikataulu. Jos on sellaista suht ajatonta sisältöä, niin esimerkiksi viikon kampanjat on aika tyypillisiä. Sitten jos nyt tänään vaikka sattuisi olemaan eduskunnassa joku akuutti aihe, joka puhuttaa juuri tänään ja todennäköisesti viikonloppuna sitten kuolee jo pois, niin sitten voitaisiin laittaa vaikka viikonlopun yli, että se päättyy jo 3. päivä sunnuntaina, että sitten se ei välttämättä enää ole relevanttia, mutta nyt voidaan heittää tuohon esimerkinomaisesti vaikka tuonne ensi tiistaille tämä aikataulu. Ja sitten kohderyhmä. Ensinnäkin mainosta voi kohdentaa sijainnin mukaan. Teillä saattaa olla tarpeita kohdistaa johonkin tiettyyn kaupunkiin, mikä on aika tyypillistä. Ja tässä on hyvä huomata, että lähtökohtaisesti siellä on Facebookilla valinta tässä sijainnissa asuvat tai äskettäin olleet ihmiset, mikä ei ole kovin hyvä, koska me halutaan tavoittaa todennäköisesti tässä sijainnissa asuvia ihmisiä. Eli ei pelkästään sellaisia, jotka sattuu siellä tietyssä kaupungissa tai kohteessa olemaan, vaan asumaan. Ja voisi olla vaikkapa, että nyt halutaan Nurmijärveltä tietynlaisia aluevaaliehdokkaita, niin sitten valitaan Nurmijärvi sijainniksi, ja nyt se heittää vielä tuonne tuollaisen plus 40 kilometriä aina oletuksena, niin otetaan sekin vielä pois, vain nykyinen kaupunki, vain se Nurmijärvi, ei mitään ulkopuolisia alueita, niin nyt meidän viestiä pääsi sitten kohdentamaan Nurmijärvelle. Mutta me voidaan nyt tässä esimerkissä ottaa se ihan koko Suomi ja määritellä sitten vaikka kiinnostuksen kohteiden mukaan vähän tarkemmin sitä yleisöä. Nyt mä voisin ottaa tässä esimerkkinä, mulla on mielessä sellainen postaus, joka tehtiin eilen puolueen Instagramiin, mielenterveyspalveluista ja terapiatakuusta. Siitä oli eilen puhetta eduskunnassa, niin tehtiin puolueellekin julkaisu, että kokoomus haluaa terapiatakuun heti, niin nyt voitaisiin ajatella vaikka niin, että ollaan tekemässä terapiatakuusta mainosta. Ja sitten voitaisiin lähteä tässä, ei tehdä ikäryhmää nyt tässä kohtaa mitään sen suurempia fiksailua. Tästä voisi toki tarpeen mukaan laittaa vaikka pelkästään nuorille, pelkästään vanhemmille, valita sukupuolen mukaan, mutta pidetään tässä kohtaa nuo oletusasetukset voimassa. Mutta sitten voitaisiin lähteä täältä vaikka hakemaan ihan, katsotaan mitä löytyy, niin kuin aiheeseen liittyvää, mielenterveys ei varmaan löydy välttämättä. No, sitten voitaisiin, no maailman mielenterveyspäivä, sellainen löytyy, mutta se ei välttämättä ole ihan kaikista relevanteita, mutta sitten esimerkiksi terveydenhuolto, joka liippaa jo aika läheltä, että menee tuonne niin kuin sinne aihepiirin suuntaan, niin se on jo aika lähellä. Ja sitten täällä on esimerkiksi ehdotukset, mistä voitte katsoa terveydenhoito ja lääketieteelliset palvelut, ja sellaiset ihmiset, jotka työskentelee niiden parissa, lääketiede, elämänlaatu, hyvinvointi, voitaisiin ottaa vaikka hyvinvointi. Mutta monet näistä, se kannattaa huomata, että nämä on aika yleisluontoisia, että hyvinvointikin voi tarkoittaa todella laajasti monenlaista asiaa, että miten se määrittyy se, että ihminen on kiinnostunut hyvinvoinnista, niin täältä voidaan huomata oikeasta sarakkeesta, että potentiaalinen kattavuus on tässä kohtaa sitten jo noussut yli miljoonaan. Että se on jo tosi iso ryhmä, niin otetaan vielä se hyvinvointi sieltä pois, niin tippuu heti puoleen, siellä on enää 660 000 ja risat jäljellä. Mutta tässä kohtaa voitaisiin tehdä vielä sellainen rajaus, että ihmiset, jotka on kiinnostunut terveydenhuollosta ja vaikkapa politiikasta, niin otetaan vielä semmoinen lisärajaus siihen, niin se taas tiputtaa sitä alle 300 000. Edelleen se on aika iso, mutta me voitaisiin edelleen rajata sitä pienemmäksi, mutta tämä on ihan hyvä tässä esimerkkitapauksessa, millä voidaan jo mennä eteenpäin. Se on ihan kohtuullinen. Sitten täältä voisi näytä lisäasetukset kohdasta. Löytyy vielä pari tärkeää elementtiä. Siellä on tällainen kohta kuin yhteydet. Ja täältä te voitte valita esimerkiksi sivustasi tällä hetkellä tykkäävät tai sitä seuraavat ihmiset. Ja nyt me voitaisiin valita täältä ne, jotka seuraa jo kokoomusta, niin me halutaan mainostaa heille. Monesti voi olla tarvetta jo olemassa oleville tykkäjille mainostaa jotain asiaa, mutta sanoisin, että vielä suurempi tarve voi olla jopa niin kuin, että nimenomaan ne, jotka ei vielä seuraa, niin
tavoittaa nimenomaan niitä, ja senkin pystyy täältä tekemään. Sulje pois sivustasi tällä hetkellä tykkäävät tai sitä seuraavat ihmiset. Nyt voitaisiin sulkea kokoomuksesta tykkäävät pois. Ja sitten sijoittelut. Tässä tulee olennainen kohta Instagram-mainonnan kohdalta. Otetaan täältä Facebook pois, Audience Network pois. Audience Network tarkoittaa sellaisia ulkopuolisia alustoja ja sovelluksia, vaikkapa jotain mobiilipelejä, joissa mainos voisi näkyä, mutta poliittisen mainonnan osalta niitä mainoksia ei näytetä muutenkaan siellä, mutta sen voi täpätä varmuudeksi siitä kokonaan pois. Ja sitten Instagram on valittu siellä, ja täällä vielä tarkemmin sitten seuraavassa listauksessa näkyy, että onko Instagram syöte, onko se Instagram Explore-ominaisuus, eli sieltä kun ihmiset katsoo, minkälaisia sisältöjä heille suositellaan, niin siellä voi olla mainoksia tarjolla. No, se voi olla siellä vaikka tässä kohtaa, mutta nyt voitaisiin ottaa vaikka tarinat ja reelsit pois, koska meillä on mielessä se tietty feed-julkaisu, jota me halutaan mainostaa, niin otetaan jo vielä Instagram TVkin, otetaan sieltä pois. Eli mainostetaan vaan siellä syötteessä ja muualla mainospaikoissa. Ja sitten mennään viimeiseen vaiheeseen, missä määritellään varsinainen mainos. Ja nyt kun meillä oli mielessä se terapiatakuuta käsittelevä julkaisu, niin valitaan täältä ei luo mainos, vaan käytä olemassa olevaa julkaisua. Ja sitten valitaan täältä, se heittää tänne valitsemaan Facebook-julkaisuja, mutta otetaan tuolta Instagram-listauksesta se terapiatakuu-julkaisu. Ja sitten meille ilmestyy tuonne esikatselu, missä me nähdään, että miltä se näyttää ihmisten uutisvirrassa. Ja sitten voitaisiin julkaista ja valitulle kohderyhmälle alkaa tarkistuksen jälkeen pyöriä mainontaa. Mutta ei tehdä sitä nyt loppuun asti, vaan mennäänpä takaisin edelliseen kohtaan, missä määriteltiin sitä kohderyhmää. Otetaan täältä nyt näitä. Itse asiassa terveydenhuolto olisi ihan hyvä seuraavakin esimerkin kannalta, mutta mä näytän vielä sen story-mainoksen, ja nyt voitaisiin, mä tein tuossa nopeasti Credillä simppelin lähde ehdolle aluevaaleihin kuvan, tammikuussa päätetään sinunkin kotiseutusi palveluista. Nyt voitaisiin haluta toi nimenomaan Instagram-storeihin tämä mainos, ja sielläkin vois itse asiassa olla hyvinkin se terveydenhuolto, koska siitä on hyvin pitkälti näissäkin vaaleissa kyse. Ja sitten voitaisiin vaikka tuonne lisärajauksiin laittaa kokoomus, kansallinen kokoomus. Että haetaan vielä vähän ehkä sellaista kokoomushenkistä porukkaa enemmän. Ja sitten täällä sijoittelussa ollaan siellä valittu Instagram. Ja nyt otetaan tämä syöte pois, koska story-ominaisuudet ei... Se ei anna tuota nyt täpätä pois, mutta otettaisiin tuolta nyt sekin aukesi, koska siellä pitää olla aina joku valittu. Niin Instagram Stories valittu, eli nyt se menee pelkästään sinne, täällä ei ole mitään muuta. Ja sitten mennään taas seuraavaan vaiheeseen. Ja nyt ei valita siis olemassa olevaa julkaisua, vaan tehtäisiin nimenomaan luo uusi mainos, joka pyörii siellä ihmisten tavallisten Instagram Story-julkaisujen välissä. Se voi olla yksittäinen kuva tai video, karuselli, kokoelma, mutta perusasetuksena varmasti riittää, kun teillä on yksittäinen kuva tai video, joka teillä on valmiina tehty, niin pääsette syöttämään sen tiedostona tänne. Tämä heittää nyt tänne esikatseluun tällaisen meidän Facebookista jonkun perusasetuksen tuolta meidän esittelyteksteistä, mutta tässä kohtaa poistettaisiin siis kaikki nämä tiedot, mitä siellä on valmiina ja lähdettäisiin lisäämään kokonaan uutta mediaa, eli kuva tai video tässä kohtaa. Sitten täällä näkyy, mitä teillä on siellä Facebookin kirjastossa valmiina ladattuna, mutta jos haluatte, nyt olette tehnyt Credillä vaikka tuollaisen kuvan, niin sitten vaan sillä nimellä, millä olette sen tallentanut, niin lähdette hakemaan sitä teidän koneelta, ja nyt me löydetään tuolta, että siellä on
tammikuun aluevaaleista se sisältö, mikä haluttiin. Tuolta vielä valitaan se. Ja tässä tulee tosiaan sitten vielä näkyy, että miltä se näyttää, mutta voidaan mennä niistä eteenpäin. Sitten tuolla on esikatselu. Tuolta se näyttää storissa. Tammikuussa päätetään sinunkin palveluista. Sitten voitaisiin lisätä tuonne vielä osoite, koska nyt niin se voi olla vähän hukassa, että okei, haluan totta kai ehdolla aluevaaleihin, mutta mistä pääsee mukaan, niin lisätään tänne vielä linkki. Tuossa tosiaan Essi mainitsi, että alle 10 000 seuraajan tilit ei pysty laittamaan noita linkkejä storeihin, mutta mainoksiin pystyy kuka tahansa. Eli se toi normaaleihin story-julkaisuihin ei pysty, mutta silloin kun tekee mainosta, niin te pystytte lisäämään tällaisen lue lisää -painikkeen sinne storeihinkin. Missäs meillä on se lue lisää? Tuossa. Ja nytten, jos saataisiin tuolta se esiin, niin siellä on lue lisää -painike. Ja kun ihminen sitten totta kai kovasti innostuu tämän mainoksen ansiosta aluevaaleista, niin hän pääsee ilmoittautumaan meidän lomakkeen kautta ehdolle aluevaaleihin. Ja sitten laitetaan jälleen julkaise. Ja se, miksi Instagram-mainontaakin kannattaa erittäin paljon tällä hetkellä tehdä ja kokeilla erilaisia juttuja, niin etenkin, siis Instagram on kasvanut muutenkin, käyttäjämäärä on lisääntynyt viime vuosina, mutta varsinkin koronavuosi on tuonut vielä selkeän piikin Instagramin käyttäjiä. Instagram kasvaa tällä hetkellä nopeiten näistä perinteisistä somekanavista. Ja esimerkiksi alle 24-vuotiaiden keskuudessa, nuorten porukan keskuudessa, niin Instagram on huomattavasti käytetympi ja suositumpi kuin Facebook. Ja oikeastaan vasta 30 ikävuoden kieppeillä Facebook alkaa sitten voittaa suosiossa. Että se kannattaa huomioida, että silloin kun puhutaan varsinkin nuoremman porukan tavoittamisesta, niin Instagram-mainonta voi olla hyvinkin jopa tehokkaampaa kuin pelkkä Facebook-mainonta. Ja esimerkiksi story-mainonta. Ollaan huomattu puolueena, että joskus jollain 4-5 eurolla voi jo saavuttaa niin kuin 1000 silmäparin kattavuuden, eli se mainostila, varsinkin silloin, kun muut poliittiset ei hirveästi vielä mainosta, niin on hyvinkin halpaa. Eli jo muutamalla eurolla voi saavuttaa hyvinkin merkittäviä tuloksia. Tuossa oli itse asiassa, että kaivoinkin noita käyttäjämääriä, viikoittaiset käyttäjämäärät eri palveluissa. Huomataan toki, että Facebook on vielä suurempi Suomessa kuin Instagram, mutta Instagram on tosiaan voimakkaassa kasvussa ja sitten kun niitä eri kohderyhmä ikätarpeita ilmenee, niin kannattaa huomioida, että mihin niitä panostuksia kannattaa laittaa. Ja tässä vielä mä voisin itse asiassa linkittää tämän tuonne chattiin, mutta siellä on lähinnä, että mitä kampanjatavoitteita voi missäkin kanavassa hyödyntää, että ihan kaikkea ei pysty. Esimerkiksi Instagram-tarinoissa ei ollenkaan pysty hyödyntämään sitä sitoutumistavoitetta, koska siihen ei varsinaisesti reagoida tai kommentoida siihen tarinaan, vaan sille etsitään sitten muunlaisia tavoitteita. Mutta nämäkin on ehkä ihan kiva tietää siinä kohtaa, kun lähtee sitten tarkemmin eri tavoitteita pyörittelemään niiden Instagram-julkaisuille.